Lehdistötilaisuus Korisliigakamppailun Kauhajoen Karhubasket Helsinki Seagullsin jälkeen loppunumerot 107-88 meillä paikalla lehdistössä Seagullsista kapteeni Tuukka Kotti ja valmentaja Jussi Laakso. Aloitetaan Tuukan kanssa. Peli on päättynyt. Kotijoukkue päätti teidän vahvan voittovireen. Kuinka näit tänään ottelun kulun? Hullu peli, sanoisin. Että näitä tämmöisiä pelejä on todistanut aika monta molempiin suuntiin uran aikana. Että vaikeita pelejä kuvitellaan, että toisella joukkueella, kun on puoli joukkuetta pois, että niillä ei mitään mahdollisuutta. Ja se on yleensä, kun saa pari onnistumista pelin alkuun ja varsinkin kun on hyvin valmennettu joukkue ja hyvä runko kuitenkin kokeneita jätkiä tuossa noin, niin se saattaa yhtäkkiä tehdä asiat yllättävän. Se on yhtäkkiä ollaankin sitten ihmetellään, että mitä tässä tapahtuu. Ei hattu pois päästä, ihan huikea peli Kauhajoelta. Me tultiin löysästi peliä ja ajateltiin, että on easy matsi tänään ja sitten siinä usein käy näin, että ei tässä sarjassa kuitenkaan. Tässä on niin pienet tasoerot ja kaikki pelaajat, varsinkin Karhun tasoisessa joukkueessa, niin on niin kovin jätkiä, että vaikka sieltä on muutama pois, niin ei pysty antaa yhtään siimaa. Kiitos kattavasta analyysistä, Tuukka. Saat mennä loppuverryttelemään ja jatketaan Jussin kanssa. No niin, Jussi, paluu Kauhajoelle. Ei ihan se lopputulos, mitä haettiin. Varmaan sun kannalta, mitä näit, että tänään Tuukka teki aika hienoa analyysiä. Miten jatkat siitä pelin kulusta? No joo, haluan myöskin osaltani onnitella Karhubaskettia hienosta ottelusta ja hyvästä valmistautumisesta. Ensimmäisenä mä haluan sanoa sen, että mun piikkiin menee kyllä se, että en saanut joukkuettani ton valmiimmaksi ja asennoitumaan tähän oikealla tavalla. Niin kuin Tuukka sanoi, niin kun puuttuu pelaajia, niin helposti ruvetaan ajattelemaan jotain, että tämä on helppoa ja muuta, mutta en tarpeeksi painokkaasti sitä joukkueelle pystynyt esittämään, jotta niin kuin Karhun onnistuessa monta kertaa peräkkäin ja meidän epäonnistuessa, niin ei me saatu oikein tuosta pelistä enää toisella puolella yhtään kiinni. Meidän piti olla paremmalla temmolla ja intensiteetillä pelaava joukkue. Me ei sitä oltu. Karhubasket oli. Ja se, että pelaaja pystyy pelaamaan 40 minuuttia niin kuin meitä vastaan, niin kuin Okko teki, niin sen ei pitäisi olla mahdollista. Ja silloin me tiedetään, että meidän niin kuin tempo ja intensiteetti ei ole ollut läsnä niin kuin se olisi pitänyt olla. Ja ei oikeastaan, niin. Me myös tarvitaan tämä tappio. Tämä on hyvä meille, että me saatiin kunnon selkäsauna täällä nyt me vaan jatketaan harjoittelemista ja pidetään huoli siitä, että valmistaudutaan ja asennoitutaan seuraaviin matseihin paljon paremmin kuin tänään. Kiitos, Jussi. Kiitos. Ja jatketaan lehdistöä kotijoukkueen osalta. Paikalla Okko Järvi ja valmentaja Janne Koskimies. Okko, lähtökohdat jälleen, kuten viime kotiotteluun, vaikeat 6 miestä rosteriin, mutta tänään se ei haitannut. Ja jos tähän nyt alkuun vaatimattomat kehut, 40 minsaa, 47 pinnaa, niin oma esitys ja joukkueen esitys näytti aika hyvältä. No näytti kieltämättä joo. Se vilpaspelikin, niin mun mielestä se itse en siinä pelannut, niin jätkät taisteli siinkin tosi hyvin mun mielestä ja oli niinku pitkään mukana. Niin kyllä me tiedettiin, että jos vaan niinku taistelee ja pelaa täysin, niin kyllä me voidaan tässäkin pysyä mukana. Ja sitten alettiin, no me mun mielestä osuttiin tosi hyvin, niin se vielä niinku auttoi sitä boostaamaan sitä itseluottamusta siihen tekemiseen ja pystyi kuitenkin pelaamaan aika paineettomasti tällaisia pelejä. Että ne oli aika paljon isompia, mutta mun mielestä tehtiin tosi hyvää työtä ja Kalle, joka oli ainoa iso mies meillä, niin
otti vielä pari virhettä siihen alkuun, mutta mun mielestä sen jälkeen ottiko yhden virheen enää sen ekan erän jälkeen. Ja mun mielestä kuitenkin silti pystyi puolustamaan tosi hyvin niiden senttereitä, jotka kuitenkin on aika hyviä tässä sarjassa. Niin oli kyllä tosi hieno taistelu mun mielestä joka ikiseltä kaverilta, vaikkei kaikki on tässä ketä pelasi, ne ei ole välttämättä pelannut edes niin paljon tähän asti tällä kaudella, niin kaikki pelasi musta tosi hyvän pelin. Hienoa. Okko, jatketaan samaan tyyliin. Voimme ehkä antaa myös pienesti anteeksi, jos ei ihan 40 pinnalla tehdä, mutta kiitos. Kiitos. Jatkamme Coach Koskimiehen kanssa. Okko sanoi, että kaikki taisteli hienosti, varmaan olet ihan samaa mieltä. No ehdottomasti, että jo ennen peliä sanoin tuossa haastattelussa, että ei me tätä mitään niin olla tässä vielä hävitty eikä lähdetä häviämään. Et joukkueessa on ollut koko ajan hyvä huumori päällä ja sitten taas saatiin hyvä alkupeli ja siitä se niin lähti sitten menemään. Kuinka tämä game plan tähän? Lähdittekö ottamaan Seagullsilta jotain pois, tiettyjä asioita? Katsoitteko kuinka heidän peliä vai oliko fokus nyt siinä, että saadaan 6 miestä kentälle ja lähdetään taistelemaan? No ihan tässä viime vaiheessa kyllä, että tämä oli ensimmäinen kerta mun kauhean aikana, että tehty sellainen ratkaisu, että peli edeltävänä päivänä ei ole vedetty ihan normaalia treeniä, kun oli enää 6 pelaajaa siinä kohtaa ja sitten tehtiin se päätös, että nyt vedetään vaan tällainen terävä treeni, missä tulee vähän erilaisista liikkeistä tulee heittoja ja hiotaan vielä vähän niin kuin meidän niitä asioita. Meillä oli pitkä valmistautumisaika tähän peliin ja oltiin harjoiteltu, miten Seagullsin puolustusta vastaan hyökätään, niin niitä asioita siinä viimeisessä harjoituksessa sitten kerrattiin. Että tietysti niin kuin ne asiat, mitä oltiin etukäteen ajateltu, että me pystytään tekemään, niin kaikki ei tietenkään sitten ihan sen mukana niin kuin pystytty tähän tai valittiin sit sieltä vaan ne muutamat ja todella hyvin niin kuin onnistuttiin siinä, että puhuttiin, että meidän pitää ehdottomasti pitää niin kuin alle 10 menetyksestä tänään, että siinä on niin kuin meidän mahis, että me ei menetetä palloa hyökkäyksessä ja sitten puolustuksessa meidän pitää pärjätä riittävän hyvin levypallotilanteissa ja sitten myöskin pitää vaan niin kuin välillä hyväksyä se, että Seagulls tulee saamaan jonkun verran sieltä vapaita heittopaikkoja ja varmasti kun joudutaan kuitenkin auttamaan sinne sisälle, että sitten vaan niin pitää siinä kohtaa toivoa, että heitot menee ohi ja saadaan levypalloja. Todella hyvin niin kuin pelaajat toteutti sitä ja tietysti ihan niin kuin uskomaton peli Okolta tohon ja ei ainoastaan Okko, vaan niin kuin mun mielestä niin kuin todella niin kuin meidän joukkue pelasi hyvin ja maltilla ja jaksettiin liikuttaa palloa kaareen ja tiedettiin miten Seagulls puolustaa ja auttaa ja sitten lähdetään sieltä löytyy ne tilat, mihin sitten hyökätään ja erittäin niin kuin epäitsekästä ja hyvä koripallo ja mielestäni niin kuin hyvä osoitus siitä, että tässäkin on paljon näitä pelaajia, jotka on ollut tässä joukkueessa vähän pidempään yhdessä ja näytti kyllä tänään sen, että niin kuin todella osaa pelata yhdessä. No voitto on aina voitto, mutta katseet eteenpäin. Onko mitään toivonkipinää, että perjantaina kuppeli Tampereella saadaanko rosteriin lisää ukkoja, eli vähän helpottaa? No en usko kyllä, että siihen vielä saadaan, että se vaan nyt pitää tästä nyt sitten palautella ja lähteä taistelemaan siihen peliin. Se on taas varmasti tosi hankala rasti näiden minuuttien ja sitten matkapeliin, mutta ei se tämä on nyt se mikä on ja sitten todella toivotaan, että ei tule enää lisää loukkaantumisia. Hyvä. Kiitos Janne, onnittelut voitosta.